Hei, minä olen Minna Pietikäinen Valmennustalo Kokonasta. Olen työnohjaaja, coachi ja työyhteisövalmentaja. Valmennuksesta erityisalueena ovat vuorovaikutustaitovalmennukset. Valitsin tämän päivän webinaarin aiheeksi yhdistävä ja erottava vuorovaikutus. Valitsin aiheen sen vuoksi, että se tulee hyvin monessa tilanteessa vastaan työyhteisöissä. Esimerkiksi kun on kysytty esimiehiltä sitä, mitkä heidän mielestään ovat tärkeimpiä taitoja esimiehen roolissa toimiessa, niin hyvät vuorovaikutustaidot ovat olleet siellä ihan kärkipäässä. Kun taas on selvitetty sitä, että mikä tekee hyvän työyhteisön, niin vastaukseksi on saatu, että se, että esimies kuuntelee, se, että esimies on kiinnostunut, se, että asioista puhutaan avoimesti. Eli juuri vuorovaikutukseen liittyvät aiheet ovat sielläkin kärkipäässä. Sitten toisaalta, kun olen toiminut työnohjaajana tai coachina, niin monta kertaa ne aiheet, joita näissä ohjaustilanteissa käsitellään, ovat juuri vuorovaikutukseen liittyviä aiheita. Voidaan keskustella siitä, miten jotain asioita tehdään, millaisia käsityksiä siitä yhteisestä työntekemisestä ihmisillä on. Voidaan keskustella siitä, miten asioita viestitään. Välillä selvitellään sitä tai sellaisia tilanteita, kun joku on loukkaantunut toisen sanomisesta tai ei voida avoimesti kertoa kaikista ajatuksista tai toiveista. Ja joskus on jopa ihan riitatilanteita vuorovaikutukseen liittyen. Tänään meillä on vain rajatusti aikaa tähän vuorovaikutusteemaan, mutta jos haluat syventyä asiaan vielä vähän lisää, niin kerron sinulle tuossa webinaarin lopussa, miten se on mahdollista. Tämä webinaari liittyy Valmennustalon kokonaan onnistumisen paletti-webinaarisarjaan. Tässä on 3 webinaaria. Ensimmäinen Aleksi Litovaaran mindfulnessiin liittyvä webinaari tuli 28.4. Tämä tuli ulos siis 12.5. Ja vielä 2 viikon päästä 26.5. on Jana Hautalan webinaari. Nämä kaikki webinaarit ovat jälkikäteen pienellä viiveellä kuunneltavissa kokonaan nettisivujen kautta ja myös edelleen välitettävissä sieltä. Mutta nyt itse asiaan. Pieni hetki mä avaan tuolta dia-sarjan, niin pysyt mukana. Mennään heti tuosta ensimmäisestä diasta, joka on kansi sinne eteenpäin. Toimiva vuorovaikutus on sitä, miten me pystymme ilmaisemaan jotakin asioita omasta kokemuksestamme, kokemusmaailmastamme toiselle ihmiselle ja sitä, miten toinen ihminen reagoi tähän meidän viestiin. Ja taas päinvastoin. Kysymys on siis siitä, että miten hyvin pystymme itse ilmaisemaan itseämme ja miten pystymme kuulemaan sitä, mitä toinen ilmaisee meille. Katsotaan ja mietitään pikkasen enemmän tuota oman ilmaisun asiaa. Aika keskeistä on se, että kun me kerromme omasta kokemusmaailmastamme ja omasta kokemuksestamme käsin ajatuksiamme, toiveita, tarpeitamme, tunteitamme, niin pystyisimme mahdollisimman
tavallaan ei tuomitsevana tai ei asioita arvottavana. Eli tavallaan voidaan ajatella, että jos me pystyisimme tulkinnassamme kertomaan tai puhumaan siitä, mitä me tavallaan näemme, jos me katsomme kameran linssin läpi toista. Mitä me kuulemme, millaisia ilmeitä henkilöllä on. Eli esimerkiksi nostit kulmakarvojasi, mitä mahdoit ajatella, eikä niin, että tulkitsisimme sitä sanomalla vaikkapa, että olet hämmästynyt. Tai kun me katsomme kameran läpi, me voimme nähdä tekemistä, käyttäytymistä, liikettä. Kameran läpi katsoessamme voimme esimerkiksi huomioida sen mitä toinen tekee, mutta emme sitä, minkä vuoksi toinen tekee jotakin. Kun me pysymme tällaisessa neutraalissa toisen sanojen, tekemisen, ilmeiden, jopa tunteiden sanottamisessa, niin silloin me pystymme välittämään mahdollisimman neutraalisti toiselle henkilölle niitä omia havaintojamme. Toinen henkilö ei voi kieltääkään sitä, mitä toinen näkee, ja silloin ei synny puolustavaa vastareaktiota sen vuoksi, miten me kenties olisimme väärin tulkinneet häntä. Oikeastaan kaikista hankalinta ja ehkä myös antoisinta on tunteiden viestiminen. Tunteet ovat mukana paitsi meillä kotona ja vapaa-aikana ollessamme, niin myös siellä työssä, sillä sielläkinhän me olemme kokonaisena ihmisenä. Tunteet kertovat meille itsellemme ja myös toiselle ihmiselle sitä, mikä on meille tärkeää. Ja sen vuoksi ne kertovat tärkeää viestiä meille itsellemme ja toiselle. Kaikista hankalinta on ehkä vastaanottaa vihan tai suuttumuksen tunteita. Kerron teille yhden esimerkin siitä, että miten niin voi havaita omia tunteita ja mikä merkitys on sillä että ymmärtää ja etnotetaan niitä toisen tunteita. Meillä oli työyhteisössä tai itse asiassa vapaaehtoistoiminnassa kokous jokunen aika sitten, ja sinne kokoukseen sitten tuli muutamia ihmisiä myöhässä. Ja huomasin, että se kovasti suututti ja harmitti minua. Ja kun siitä asiasta huomautin, että olisi hyvä meidän kaikkien olla ajoissa, niin äänestäni kuului suuttumus ja se tavallaan, vaikka ehkä sanoin ihan oikeasta asiasta, niin se ei ehkä tullut sanotuksi sellaisella sävyllä, joka olisi vienyt asioita eteenpäin ja kannatellut hyvää vuorovaikutussuhdetta. Huomasin sen toki hyvin nopeasti itsekin ja sain siitä palautettakin saman tien. Huomiota siitä, että itsekin aina myöhästyn, niin kuin välillä teenkin. Eli ihan asiasta. Mutta samalla siinä huomasin sen, että niin jotenkin se suuttumuksen tunne
ei ehkä liittynytkään siihen tilanteeseen itse asiassa, siihen, että toiset olivat vähän myöhässä, vaan oikeastaan se johtui siitä, mikä oli vähän niin kuin tässä kuvassa tuolla jäävuoren alla. Mulla oli ollut useamman päivän ajan tosi ikäviä ongelmia tietokoneeni kanssa. Sieltä hävisi tiedostoja ja sähköpostia ja vähän kaikkea. Ja mä olin tosi ärtynyt ja vihainen siitä ja epätoivoinenkin, että miten tässä näitä töitä pystyy ylipäänsä tekemään. Ja juuri ennen kuin aloitettiin sitä tapaamista, niin olin taas taistellut sen tietokoneen kanssa. Ja se ärtymys ja turhaantuminen ja kaikki, mikä liittyi siihen toimimattomaan tekniikkaan, sai jotenkin se viimeisen pisteen siinä suuttumuksessani toisten ihmisten myöhästymistä kohtaan. Ja tämä oli jotenkin tosi hyvä huomata, koska se auttoi minua tyyntymään siinä tilanteessa ja sen sitten sanoinkin ääneen, että anteeksi vaan, että nyt mä oon tosi ärtynyt, en itse asiassa pelkästään tästä, vaan tästä tietokoneongelmasta. Ja se, että mä sitten sanotin sitä asiaa ja toiset pääsi pikkasen kurkistamaan sen suuttumuksen ja sen äkäisyyden alle ja huomaamaan, että siellä ehkä olikin jotain muuta, niin auttoi heti toisia ihmisiä ymmärtämään paremmin ja ottamaan sen minun suuttumuksen vastaan siinä tilanteessa. Ja näin me päästiin itse asiassa siitä ihan hyvin eteenpäin. Mennään seuraavaan asiaan, minäviesteihin. Minäviesteistä puhutaan aika paljon parisuhteisiin liittyen. Puhutaan minäkielestä ja sinäkielestä. Tämä on varmaan sinullekin tuttua. Puhutaan siitä, että ei pitäisi puolisolle sanoa, että sinä aina jätät nuo tiskit tiskaamatta tai jotain muuta, niin sinä sitä ja sinä tätä. Vaan että meidän olisi hyvä käyttää minäkieltä, eli kertoa siitä, että mitä minä ajattelen, miltä minusta tuntuu, mitä minä toivon, mitä minä haluan. Tämä ihan sama asia pätee myös siellä työyhteisössä toimimiseen. Myös siellä ne kaikki tunteet ja tarpeet ja ajatukset, kokemukset ovat mukana ihan samalla lailla ja tilanne on periaatteessa ihan sama kuin missä tahansa muussa, vaikka puolison kanssa niin käytävässä keskustelussa ja siinä vuorovaikutustilanteessa. Töissä ei vaan niitä tunteita ehkä ole ihan niin sallittua näyttää suoraan, vaan enemmänkin ajatellaan, että keskitytään siihen työntekoon ja tunteet jätetään jonnekin taka-alalle. Mutta siitä huolimatta niitä tulkintoja ja tunteita aina välillä tulee ja niitä sinäviestejäkin myös siellä työpaikalla. Niinpä me voitaisiin nyt pikkasen harjoitella työyhteisöön ja siihen puheeseen liittyen, mitä sinä käyt työssäsi, tätä minäviestin lähettämistä. Eli kysymys on siitä, että miten kerrot työyhteisössäsi, työkavereillesi, esimiehellesi, asiakkaillesi, ajatuksistasi, tunteistasi, toiveistasi, tarpeistasi, mistä vaan. Tehdään pieni harjoitus. Nyt kun et ole saanut etukäteen tästä asiasta tietää, niin ja jos sinulla ei sen vuoksi satu olemaan paperia ja kynä siinä lähellä, niin ei haittaa. Voit tehdä tämän harjoituksen aivan hyvin mielessäsi.
mieli lähtee siinä työstämään samalla tätä asiaa. Pyydän sinua nyt kirjaamaan esimerkiksi 5 tai 3, miten haluat ja ehdit, niin minä-viestiä työhösi liittyen. Millaisia minä-viestejä voisit kenties mahdollisesti päivän mittaan sanoa työkavereillesi, esimiehellesi tai asiakkaillesi? Annan sulle nyt 2 minuuttia aikaa ihan rauhassa niin käydä näitä sinulle sopivia minä-viestejä läpi. Ja mä olen tässä koko ajan läsnä linjoilla, mutta annan sinulle rauhan ja palaan ääneen tuossa hetken kuluttua. Vaihdan tuossa samalla diaa, älä anna sen häiritä itseäsi, vaan mieti ihan rauhassa. Voit vaikka kääntyä poispäin tästä ruudusta, niin ei haittaa, vaikka tuossa sitten jatkan näitä vaihdoksia. Ole hyvä, sinulla on 2 minuuttia aikaa. Jaha, olisikohan mennyt se 2 minuuttia. Katsoin vähän huonosti tuota kelloa tuossa aluksi. Toivottavasti ehdit minä viestisi miettimään. Mennään eteenpäin. Erityisesti silloin, kun on kysymys haastavasta tilanteesta tai haastavan viestin lähettämisestä, voit kokeilla 3-osaisen minä-viestin muodossa viestimistä. 3-osainen minä-viesti menee tämän dian mukaisessa järjestyksessä. Eli ensin viestissä kuvaat sitä tilannetta tai käyttäytymistä, minkä olet havainnut, mitä kuulit toisen sanovan tai tekevän. Eli tässä kohtaa katsot sen kameran läpi ja pyrit ihan pysyttelemään siinä, minkä ihan kuka tahansa siinä tilanteessa voisi huomata. Se voisi esimerkiksi olla sellainen lause kun olit tänään 15 minuuttia myöhässä. Seuraavana siinä 3-osaisessa minä-viestissä kerrot, että mitä konkreettisia seurauksia toisen tekemisestä seurasi juuri sinulle. Jos jatkan tuosta samasta esimerkistä, niin se voisi mennä vaikka niin, että nyt olen huolissani, ehdimmekö tämän 2 tunnin kokouksen aikana käydä kaikki suunnittelemamme asiat läpi. Ja 3.
osiona tässä kolmiosassa minäviestissä on omista tunteista kertominen. Eli mitä tämä sen käyttäytyminen tai se tilanne, niin mitä tunteita se herätti minussa. Jos jatkan tuosta edellisestä esimerkistä, niin se voisi mennä vaikka niin, että minua se harmittaa ja huolestuttaa, koska meillä pitäisi huomenna olla valmista materiaalia koossa. Eli tällaisella mallilla on mahdollista lähteä viestimään hankalista tilanteista ja varmistaa silloin, että se viesti tulee lähetettyä niin, että toisen on mahdollista ymmärtää, siinä ei ole tulkintoja ja toinen voi näin ottaa sen vastaan niin neutraalimmin. Nyt mä annan sinulle 2 minuuttia aikaa niin, että voit niin rakentaa oman kolmiosaisen minäviestin. Jos tuntuu kovin hankalalta nyt miettiä tätä viestiä työtilanteeseen liittyen, jos sinulla ei ole esimerkiksi viime aikoina ollut sellaista tapahtumaa, jossa olisit tarvinnut tällaista kolmiosaista minäviestiä, niin voit toki miettiä vaikka, että millä lailla viestisit asiasta lapsellesi tai niin kummilapsellesi tai jollekin nuorelle. Esimerkiksi sellaisessa tilanteessa, kun sinun täytyy jostain hänen ikävästä käyttäytymisestään huomauttaa. Mutta nyt 2 minuuttia. Ole hyvä. No niin, olisinkohan antanut sinulle jo 2 minuuttia aikaa. Toivon mukaan ehdit miettiä kolmiosaisen minäviestin valmiiksi. Näin meillä alkaa aika olla lopussa. Alussa lupasin, että kerron sinulle siitä, että miten niin halutessasi saat tietää lisää näistä aiheista, joita tässä ja meidän muissa onnistumisen paletti-sarjan webinaareissa käsitellään. Nämä webinaarit liittyy meidän onnistumisen päivään. Siellä me syvennämme näitä kaikkia aiheita. Onnistumisten päivä on 5.6. Järvenpäässä Kallio-Kuninkaalassa järjestettävä työhyvinvointi- ja koulutuspäivä, joka on hyvin edullinen hinnaltaan ja siellä on
ihania lähiruokatarjoiluja meille päivän mittaan tarjolla. Ja näytän tuosta seuraavalta sivulta. Siellä on koko meidän kokonan tiimi, kaikki valmentajat, coachit mukana. Tai yksi puuttuu. Juha ei pääse mukaan sinne, mutta että muut ollaan siellä paikalla. Ja teille asioita niin antamassa ja jakamassa ja teidän kanssa jakamassa ja teidän kanssa tekemässä. Toivon mukaan pääset mukaan. Tämä meidän esite on myös siinä sähköpostiviestissä, josta sait tämän linkin tähän webinaariin. Ja samaten lisätietoa löytyy meidän nettisivulta www.kokona.fi kautta onnistumisten paiva. Ja sieltä voit myös ilmoittautua ja tosiaan lisätietoa saat. Olet lämpimästi tervetullut seuraavaan webinaariin myös mukaan, eli se oli se Jaanan webinaari. Tarkistan vielä päivän, että sanon oikein, 26.5. Tervetuloa silloin kuulolle ja olet lämpimästi tervetullut onnistumisen päivään. Nyt mä toivotan sinulle oikein ihanaa illanjatkoa tai päivää, jos kuuntelet tätä webinaaria johonkin muuhun aikaan. Kiitos, että olit tänään mukana. Hei hei!